Kyllä tässä sokkottaa semmonen tavarankeruupiste, että ai hyvänä aika. Vasta siivosin, uskaltako levyä. Täällä on kaikkea. Täällä on levyä ja täällä on puukkosahoja, rengasta ja nuohoussettiä ja moottorisahoja. Ja vaikka ja mitä on tää hirveä laitos. Tääks kooda? Hirveä laitos tää kooda. Tässä on semmonen tavara kerreja, että ei usko Erkkikään eikä Erkin veli Pertti. Vissyä on ja kaikki on. Pyröksiä, winvoomia, voi tehdä eristyksiä ja hitaatsi osia ja kokota osia ja näillä tekee pieniä vähän isomman neuvontia. Pitäisikö veljet tuossa tyhjentää? Vasta siivosi.